Liukkosen Heikki, Säästöpankki Sinetistä, pankin johtaja ja vastaa meidän koko pankin asiakasliiketoiminnasta. Me lähdettiin kartoittamaan erilaisia vaihtoehtoja, missä voisi olla semmoista sopiva asiakkaille niin kuin helppo tulla ja näin. Ja sitten tuli tämä Frenkel-vaihtoehto pöydälle ja tämä niin kuin pesi sitten kaikki niin kuin ihan 100-0, että silloin siinä yhdistytään meidän pankkiryhmän historia ja sitten myös tämä rakennuksen historia ja kaikki tämä taloushistoria, mikä tällä paikkakunnalla on, niin se niin kuin sopi hienosti yhteen. Ja tietysti itsellekin niin kuin sitten se on ollut aina vähän semmoinen sydämen asia, että kun on syntyperäinen tamperelainen, niin on hienoa avata sitten Tampereen keskustaan konttori. Lopputulos on kyllä ylittänyt odotukset, että niin kuin tämä koko sisustus ja voisi sanoa tämä ilme, mikä tässä koko kiinteistössä on. Me ollaan haluttu niin kuin osaltaan niin kuin vaalia sitä meidän perinnettä ja osaltaan näissä tiloissakin, niin nuo työpisteet on niin kuin modernit, mutta silti niin kuin tavallaan, että ne on vanhanaikaiset. Näyttää siltä, että 1800-luvun pankki. Henkilökunta tykkää ja sitten meidän niin kuin positiivisesti yllättänyt se, että asiakkaat on niin kuin ollut erittäin kiinnostuneita ja tässä on vähän tällaista ylimääräistä kiinnostusta, mitä ei osattu odottaa, että ollenkaan niin kuin syntyy siitä, että me tullaan tähän paikalle toimimaan. Tämä tilasuunnittelu mun mielestä on niin kuin tosi onnistunut ja tämä sisustus, mikä me ollaan saatu aikaa ja siitä kiitos Katjalle. Koko tila on niin kuin hyvin, voisi sanoa kompakti ja toimiva niin kuin meidän tarpeisiin, että huoneet on nykyaikaiset ja sopivan kokoiset tähän meidän toimintaan ja sitten oikeastaan neuvottelutilat ja muut taukotilat niin on juuri sopivat tähän, mitä me teemme. Me oltiin täällä ensimmäistä kertaa tutustumassa silloin, kun tää oli rankana tää paikka ja muistan, että tässä itsekin pyörii ja sitten Lotalle sanoin, että olisi tosi hienoa, jos tää kaikki olisi tällaista tiiltä. Ja Lotta sanoi mulle sitten, että eikö tää aika kalsein näköinen, jos tällainen tää toteutettaisiin. Ja ehkä se on hyvä, että itse en ole ollut tätä sellainen sisustamassa, että mun mielestä niin kun Katja ja Lotta teki tosi hienoa työtä tässä, että tässä tuli just tämmöinen kuin tää nyt on. Tässä Frenkelin konttorissa tietysti puhuttelee se, että tämä sijainti on, niin kuin voisi sanoa, Tampereen ehkä paras. Eli tämä tavoitettavuus on todella hyvä. Meillä on tarkoitus alkaa pyörittää tuossa naapuriravintolassa sitten vuokrata sitä alakertaa, järjestää asiakkaille erillisiä tilaisuuksia sun muita. Niin tämä tukee niin kuin tavallaan meidän toimintaa, että me haluttaisiin tuottaa muutakin lisäarvoa sitä asiakkaille kuin tili ja laina. Nykymarkkinassa tai pankkimarkkinassa niin yleensä niin kuin konttoreita päinvastoin suljetaan, että niitä ei avata. Niin ollaan haluttu siinä kulkea vähän vastavirtaa ja sitten ehkä vähän tämmöisellä lippulaivalla tulla tähän sitten Tampereelle. Tämä on itselle ollut tosi tärkeä siis tämä koko homma siis sillain, että tämä meni kyllä ihan putkeen. Kysyntä on ollut ylittänyt odotukset ihan 100-0.